No niin, hyvää päivää mun valaistujat ja valaistujat taas. Tällä videolla mä selitän pikkusen tällaisesta aiheesta kuin miehen ja naisen alitajunnan ero. Tää on sellainen juttu, mikä on ollut mulla projektina ihan vitun kauan ymmärtää tää juttu. Niin mä voisin lähteä nyt siitä liikenteeseen, että ja just se, että miksi nämä sukupuolet nyt sitten on erilaisia, niin musta tuntuu, että tää on yksi suurimpia syitä. Niin on se, että kun se vauva, kun se on äidissä, niin jos se on poika, niin kun se syntyy, niin sen tavallaan kun se, jos lähdetään siitä liikenteeseen, että sanotaan, että se elämä alkaisi nyt siellä, vaikka ei sinne, mutta se elämä nyt alkaisi siitä pisteessä, siitä hedelmöittymispisteestä, niin jos sanotaan, että se on näin, niin siinä vaiheessa, kun se psyykkeen, kun nämä on niin niitä tosi syviä psyykkeen tasoja, joihin ei pääse käsiksi, kun vetämällä just psykedeelejä ja muuta, tai sitten varmaan en tiedä, voi varmaan päästä, jos omistautuu meditaatiolle ihan niin kuin hosen, mut siinä hedelmöittymisvaiheessa, niin sitten sen jälkeen, kun se psyyke, niin kun sillä ei ole sinänsä sukupuolta, sillä sikiöllä, mutta koska se on siellä äidin järjestelmässä, niin sen sukupuoli on tietysti nainen. Sukupuoli on tietysti nainen siinä vaiheessa. Ja sitten siinä vaiheessa, olikohan se 49 päivää sitten, kun se sikiön sitten se sukupuoli määritty, niin sitten sille tulee se toinen minuus periaatteessa. No ei sinänsä, mutta sille alkaa kehittymään tämmönen individualiteetti siitä sen hostista. Voisi sanoa sille, että vähän samalla tavalla kuin on loiseläimet ja sitten on nämä, jotka niitä loisia kantaa. Niin vähän samalla tavalla jos voisi sanoa, että se loinen alkaa niin kuin irtoamaan siitä sen hostista, tai sitten voi sanoa sille, että kun mennään avaruuteen semmoisella raketilla, niin siinä on aina se body tai se semmoinen laukaisuraketti, joka irtoaa siitä, että se pääsee sitten sinne avaruuteen sitten niin kuin, se ei pääse sinne ilman sitä, mutta jos se ei irtoa, niin sitten se ei ole hyvä juttu. Niin sitten se rupeaa kehittymään se niin kuin se mieli. Tai no ei sinänsä mieli, tämä tapahtuu vasta myöhemmin, mutta kuitenkin nämä psyykkien levelit on olemassa siellä. Ne on olemassa, jos vetää kunnon HC-tripit, niin tajuu, että nämä on olemassa. Että nämä ei ole mitään semmosia, että se mitä me muistetaan tässä päivätajunnassa, niin tämä on pientä. Tämä on vitun pientä. Tässä on niinku hirveän suuri kuvio takana, mistä me ei ole hyvin harvaa, tai ihan vitun mahdotonta tästä olla edes tietoinen, mutta sitten sieltä kun me lähdetään, niin jos se lapsi, jos se vauva on sitten tyttö, niin sen sukupuoli siinä vaiheessa sen psyykkeen ei vaihu sinänsä. Kun jos sä mietit, että sillä ei ole sukupuolta siinä alussa, mutta se on se äidin kehossa, jolloin se sukupuoli, mihin se lähimpänä on kontaktissa, on nainen. Ja koska se on sama järjestelmä, periaatteessa sama organismi, niin se sukupuoli on silloin nainen. Mutta sitten, jos siitä tulee poika, niin sitten kun se syntyy, niin se individualiteetti tai se, että kuka minä olen, niin se on
siihen tulee semmoinen kuilu, mitä mä veikkaan, että jos olet nainen, niin sulla ei ole tätä, koska niinku tämä on vähän se, mitä meinaan, että naiset on vähän niinku jatkumoa niiden äidistä, mutta miehet ovat irrallaan niiden äidistä. Koska näin vaan silleen, kun miettii sitä, että miten se rakentuu, että jos se alitajunnan alinkerros on se nainen kaikilla, tai ei alin, mutta se kerros, missä ollaan kohdussa, jos miettii vielä olemas, niin sitten se on itse asiassa mies. Koska sieltä miehestähän se on tullut se niin kuin siittiö, mutta sitten jos mennään siitä ylemmäs, niin joku se lapsi on joko poika tai tyttö, niin sitten jos se on poika, niin tässä vaiheessa kun se individualiteetti alkaa kehittymään, niin sitten se kuilu siinä välissä sen kontaktin, tai että sillä ei ole kontaktia sinne niinku siihen, sillä ei ole kontaktia sen niin kuin mielen sinne alimpiin kerroksiin, joka taas sitten naisella luultavasti on, koska ne puhuu samaa kieltä ne psyykkeen osuudet, mutta sitten taas mies tai poikan lapsella niin siinä tulee semmoinen siihen tulee just semmoinen niin kuin semmoinen seinä, että tästä ei pääse enää taaksepäin, niin kuin. Ja sitten taas se seinä tulee vastaan sitten sillä naisella sitten vasta myötä, sitten siinä vaiheessa, kun siihen tulee se mies siihen, niin kuin siihen, että siitä ei pääse enää sinne. Mitä tämä nyt käytännössä sitten tarkoittaa, niin mun mielestä tämä on ehkä se syy, miksi miehen psykologia ja muu, miksi miehet ovat yleensä aggressiivisempia ja muut, näitä voi selittää kaikilla hormoneilla ja muilla, mutta siis jos miettii ihan tämmöistä yksinkertaista psykologialeveliä, niin musta tuntuu, että se johtuu tästä koska miesten sisällä on semmoinen sota siitä, Et kuka mä olen, koska alussahan mä olin, tai niinku siinä vaiheessa mä olin periaatteessa nainen, mutta sitten kun minä rupesin kehittämään tätä niinku miehen kehoani tässä, niin nyt minä olen mies, niin olenko minä se, mitä minä olin, vai se, mitä minä olen nyt? Niin se just sit luotan niin kuin, että miksi miehet haluavat sitten, jos on heteroseksuaalinen, niin miksi sitten mies haluaa sitä naista. Niin musta tuntuu, että se ei itse asiassa halua sitä naista, vaan se haluaa tämän psykologisen tilan, jossa se on kokonainen. Kokonainen siinä mielessä, että jos se olisi siinä tilassa kokonainen, niin sitten se pystyy menemään kauemmas sinne sen minuuteen, tavallaan tuntemaan itsensä enemmän, niin kuin, että ei, että vitsi, että nyt mä olen minä sen niin kuin naisen kautta, ja sitten tämä motivoi tätä organismia lisääntymään, koska jos tätä ei olisi, niin lisäännyttäisikö me välttämättä? Niin musta tuntuu, että ei. Musta tuntuu, että me kuoltaisiin sukupuuttoon, koska ei olisi mitään syytä. Jos miehet ei olisi tyytymättömiä siihen, että niillä ei ole sitä niin kuin naista silleen, niin sitä psykologian leveliä, niin kuin, niillä ei ole pääsyä sinne, niin jos sitä ei olisi, niin ei me varmaan se olisi olemassa. Ja sitten jos miettii just tämmöisiä niinku buddhalaista harjoitusta esimerkiksi, niin, tai ylipäätänsä spirituaalisuutta, niin spirituaalisuuden tämä on semmoinen juttu, mitä kaikki ei välttämättä tajua, mutta spirituaalisen korkein päämäärähän on just se, että me saadaan
saadaan yhdistettyä tämä meidän psyyke silleen, että me päästään syvemmälle kuin mikä on se meidän vaihe, kun me synnyttiin. Että et tavallaan, että me päästään kontaktiin meidän sen syvemmän minuuden kanssa sitten, ja sitten tätä kautta me pystytään ammentamaan tähän maailmaan, niin kuin tämän takia yleensä taiteilijat esimerkiksi saattaa olla vähän naisellisempia, vaikka olisi miehiä tai muuten sitten, koska se on vain yksinkertaisesti silleen, että taiteilijan pitää pystyä niin kuin tavallaan penetroimaan sinne niin kuin oman mielensä sinne syvimpiin kerroksiin. Ei sitä taidetta luoda niistä pintakerroksista. Ja sitten silleen. Mutta siis mä veikkaan, että niin kuin tämän ajan, kun tässä ajassa on hirveästi tätä kaikkea genderdysforiaa ja kaikkea muuta, niin se johtuu siitä, että ja homoseksuaalisuutta ja kaikkea tämmöistä. Niin musta tuntuu, että no homoseksuaalisuus on eri asia, mutta musta tuntuu, että genderdysforia, niin se johtuu siitä, että et meidän psyyke on tavallaan syventymässä sellaisille tasoille, joihin se ei ole ennen päässyt. Että tavallaan kun meidän ympäristö on parantunut niin paljon, niin meidän tietoisuuden taso on noussut jo niin sen verran, että se alkaa päästä tämmöisille leveleille. Et kristityt selittää tää silleen, että kyse on lopun ajoista ja paholainen sitten siinä vaiheessa harhauttaa kaikkea ja muuta, mutta musta tuntuu, että kysymys on tästä, että kun me ollaan tultu tietoisemmaksi siitä, keitä, tai siis me tullaan koko ajan tietoisemmaksi ehkä, mutta niin kun meidän ympäristö ainakin parantaa sitä, että me voidaan olla tietoisia eikä vaan barbaareja, niin kun tää tapahtuu, niin tätä kautta me päästään syvempi kerroksi meidän minuuteen. Ja tämän takia sitten tätä kaikkea genderdysforiaa on olemassa, koska me päästään sinne syvempiin kerroksiin tässä meidän ympäristössämme. Niin, ja sitten toinen juttu oli homoseksuaalisuus. Musta tuntuu, että homoseksuaalisuudessa on se pointti, tämä on musta vittu radikaali juttu taas, mutta niin kuin, musta tuntuu, että homoseksuaalisuudessa on se pointti, niin kuin, se psyyke ei ole oikein integroitunut siihen miehen kehoon. Että se on vähän jäänyt sinne, tiedätkö, sinne, kun se on ollut siinä alkukehityksen vaiheessa ja no, mä en tiedä mist voisi johtua, mutta tää on mun teoria ja luultavasti joku ottaa tästä ihan hirveät pultit. Mutta tää on vaan se mun oma visio tästä, että se homoseksuaalisuus johtuu siitä, että se psyyke tavallaan on semmoisessa naismoodissa, mutta sitten ja sitä kautta se haluaa sitä miestä, mutta sitten se keho taas on sitten siinä miesmoodissa. Ja just se, että kun niin kuin, sanotaan, että on näitä tyyppejä, jotka syntyessään ajattelee olevansa väärää sukupuolta. Tai sitten kun ne on kasvanut, niin musta tuntuu, että tämä johtuu just tästä. Tämä johtuu just tästä, että mä en tiedä mistä on kysymys, mutta niin kuin psykologiassa kun on se, että jos tapahtuu joku traumaattinen juttu, tästä suuttuu takuulla joku, mutta jos niinku, kun ihmiselle tapahtuu joku traumaattinen juttu, niin voi käydä tälleen, että ihmisen psyykkeen kasvu periaatteessa pysähtyy siihen. Ja sitten se loppuelämä on vaan periaatteessa sellaista, niinku, että se psyyke jättää sen kehon niin kuin jälkeen. Sitten tavallaan se, että keho juoksee tonne, se on 3-5 ja sitten se sun minuus tai se psyyke, se on joku 7-vuotias.
niinku tässä ei ole sinänsä mitään niinku tätä nyt ei voi silleen kiistää jos yhtään lukee niinku asioita jotka just liittyy tämmöiseen traumaperäiseen juttuun niin tästä tällehän siinä käy sitten niin tämä on mun teoria, siis tämä saattaa kuulostaa ihan vituja veriltä, mutta just se, että siinä vaiheessa, kun on ollut se ihan se alku, niin joku asia on pysäyttänyt sen psyykkeen kehityksen sitten siihen ja traumatisoinut sen niin, että se ei ole päässyt siitä sinne eteenpäin, jolloin siinä on sitten semmoinen, että kun se rupeaa kehittymään se identiteetti, tai jotain, niin sitten niinku tämä siinä tilanteessa, niin kyllähän varmaan jokainen mies jossain suhteessa haluaisi olla nainen. On se ihan kiva, mutta siis tällaisissa niinku tällaisissa tapauksissa, jossa niinku on silleen, että no et oikeasti silleen, että no vittu, että mä sitten muutan itseni naiseksi, niin tällaisissa tapauksissa, niin mä mietin sitä, että onks tää sitä, että siinä alkuvaiheessa, niin siinä on tapahtunut joku semmonen juttu, joka on sitten tavallaan traumatisoinut sen organismi jo siinä vaiheessa niin, että se keho, mikä sille tulee, on tavallaan ristiriidassa sen psykologian kanssa. Ja silleen, että en tiedä yhtään, mutta tämä on mun teoria tästä, mutta mä veikkaan, niin sitten tätä kautta, kun se, jos se nyt on mies ja sitten se haluaa olla niin kuin nainen, tässä on just se, että niin kuin tämä ero on se, että jos sä oot heteroseksuaalinen mies niin sä, tai silleen, niin se on se nainen on se, mitä halutaan. Se, että se ei ole silleen, että sä haluat olla nainen. Se ero tulee sitten siinä, niin miksi joku haluaa olla sitten nainen, niin se niin kuin musta sitten tuntuu, että tää on just se juttu, mikä on tapahtunut siinä, että sille, mut siis jos mä niinku, mä oon nyt ihan rehellinen, mä en jaksa jauhaa tämmöisestä asiasta niinku oikeasta enempää. Mun mielestä tämä aika, missä me elätään, niin on aika ihmeellinen, mutta mä nyt sanon aika radikaalisti taas, mutta kuitenkin, niin jos nyt mennään ihan syvä spirituaalisuuden puolelle, niin tää meidän aika, missä on just tämmöisiä ihmisiä, jotka on silleen, että ai vitsi, että musta tuntuu, että mä oon kyllä nainen, että mä oon kyllä väärässä kehossa. Ja sit on sellaisia, että ai vitsi, että musta tuntuu, että mä oon kyllä lohikäärme, että mä oon kyllä väärässä kehossa. Ja sit on se, että ai vitsi, että musta kyllä tuntuu, että mä oon kyllä oikeasti kissa, mutta mä oon väärässä kehossa. Niin tää on just sitä, että jos mennään oikeasti vittu syvä spirituaalisuuden puolelle, niin jos sä oot mies, niin jos sä oot valaistunut, niin sä kyllä tajuat, että sä et ole mies, mutta sä oot samalla tajut, että sä et myöskään nainen. Niin nämä on niinku jo jutut, että periaatteessa kaikessa tässä on kysymys kuitenkin semmoisesta niinku ihan tämmöisestä meidän mielen luomasta vitun tämmöisestä vitun sekamelska pöllömystä. Siis tämmöisestä niinku semmoisesta, mitä sä sanois? Delusion. Tää kaikki on vaan niinku sellaista sinänsä delusionia, koska jos miettii, että kuka sä oikeesti olet, niin ei sulla mitään sukupuolta edes ole, niin periaatteessa, jos nyt mennään tälle tasolle, niin se ristiriita juttu just siitä, niin se on jollain biologisella tasolla, mutta se voi johtua just siitä, että kun me ollaan niin spirituaalisesti sit niin taantuneita tällä hetkellä, niin sit ihmiset on ihan sekaisin, että keitä ne on, kun ei meillä ole näitä niinku
tyyppejä, jotka tuli sanomaan silleen, että hei kuules, sinä et ole tuo keho, etkä sinä ole se mieli, joka ajattelee. Tai siis tässä on just tämä, että jos joku valaistunut mestari tapaisi vaikka sellaisen tyypin, joka kokee, että hän on mies, tai siis että hän on vaikka hän on nainen miehen kehossa, niin sitten on silleen, valaistunut mestari, jos sille istuu hänen kanssaan, ja sitten on silleen, että niin, että sulla on tämmöinen juttu. Ja sit se on silleen, että joo, musta tuntuu tältä. Ja sitten valaistunut mestari on silleen, no kuules, mä nyt sanon sulle, miten asiat oikeasti on. Ensinnäkin, sä et oo mies siinä mielessä, että sä et ottoi sun kehos. Mutta sitten taas toisaalta, sä et ole myöskään nainen siinä mielessä, että sä et ole myöskään se sun mielessä tai se sun puoli, joka kuvittelee tai haluaa tai tuntee tai ihan sama mitä, niin tuntee olevansa nainen. Sä et ole myöskään se. Sä oot jotain ihan muuta. Ja se, mikä on kissoissa ja se, mikä on hirvissä ja se, mikä on ihan kaikessa, niin se on se minus, joka sä oikeasti oot. Ja lohikäärmeessä. Niin tätä me sitten haen takaa tässä, että kun me kehitytään ja me kyrvetä kyseenalaista vähän sitä, että ketä me ollaan niin kuin ehkä kollektiivisestikin, niin tässä vaiheessa meillä tulee näitä kaikenlaisia tämmöisiä niin kuin harhakuvitelmia siitä, ketä me ollaan, koska me ei ole vielä isketty sinne valaistumisen tasolle. Että jos sit kun me osutaan sinne, niin ei tällaiset asiat siitä meidän niin kuin gender-identiteetistä ja siitä, että onks mä nyt matsomies vai että onks mä nyt alfanainen vai että olenko mä betanainen vai alfanainen vai betamies vai alfamies, niin ei sillä ole niin kuin mitään merkitystä käytännössä, koska sit kun sä isket sinne valaistumislevelle, niin sä oot silleen, että näillä asioilla on merkitystä vaan silloin, jos sä elät eläintarhassa. Mut sit jos sä elät eläintarhan ulkopuolella, niin ihan vittu sama. Mä vaan halusin sanoa tälleen, koska tässä ajassa puhutaan näistä asioista ihan hirveästi. Mua vähän huvittaa tää, niinku tältä tasolta, kun mä katselen tätä juttua, niin mua vähän huvittaa tää, koska loppujen lopuksi on periaatteessa ihan niinku turhaa, että tai siis siinä mielessä, että nämä on niinku tärkeitä asioita siinä mielessä, että kaikkea tämmöistä tapahtuu, mutta se on siinä mielessä turhia juttuja, että niinku, että nämä harhauttaa meitä sieltä tieltä, joka vie meidät totuuteen. Se, että me pohditaan sitä, että ollaanko me nyt miehiä vai naisia, niin se on yksinkertaisesti, että ollaanko me nyt rumia vai kauniit vai rikkaat vai köyhiä vai ihan vittu sama. Niin nämä kaikki tämmöiset asiat niinku, nämä niinku... Nämä yksinkertaisesti harhauttaa meitä siltä tieltä, joka veisi meidät sinne, ketä me todellisesti ollaan. Joka poistaisi kaiken tämmöisen ristiriitaisuuden meidän psyykkeestä. Kaiken tällaisen niin kuin ymmärtämättömyyden ja tämmöisen jutun. Ja sitten sen jälkeen, kun me päästäisiin tälle tasolle, niin ei meidän tarvitsisi tuomita ketään homoja, eikä meidän tarvitsisi tuomita ketään transuja, eikä meidän tarvitse tuomita yhtään vittu ketään, koska se on vaan semmoinen niinku, se on vaan semmoinen elämän muoto sitten, joka nyt on valinnut tällaisen jutun, mutta tästä huolimatta, että näitä ei tarvitse tuomita, niin mä vaan halusin sanoa tän, että mun mielestä tää on kyllä ihan se oikea, niin kuin oikea syy, miksi tällaista kaikkea on, niin on just se, että me ollaan menossa kohti valaistumista, mutta sitten me kollektiivisesti ollaan kuitenkin vielä niin kuitenkin sekaisin, että meillä syntyy tämmöisiä lieviä ilmiöitä meidän kulttuuriin, jotka sit tulee niinku klearaantumaan pois vasta siinä vaiheessa, kun ihmiskunta transidenttaisi kokonaan se oman kehollisen luontonsa. Mutta tätä ei tule tapahtumaan niinku ikinä, koska silloinhan me kuoltaisiin ja tämän takia just niinku
buddhalaisia munkkeja voi tulla vaan sellaista, tai niin kuin, että ei voi olla buddhalaista munkkia, joka on isä. Tai voi olla silleen, että se on niin kuin lähtenyt sen jälkeen, mutta ymmärrät sen, että ei voi olla isä ja buddhalainen munkki. Sen takia, ja vittu sama, se on just se juttu, että et meidän oikeasminuudessa, tästä mä nyt puhun ihan hirveästi, mutta on tosiaan, että se on kanavalla, niin meidän oikeasminuudessa on kysymys ihan eri asioista, ja se, että näihin asioihin keskitytään näin paljon, niin tämä just vaan mun mielestä viestittää sitä, että kuinka alhaisella tasolla me niin kuin kulttuurina ollaan, ja kuinka vähän me ymmärretään loppujen lopuksi itseämme. Mutta ei sillä nyt sinänsä maahan mitään tällaista on, ja tällaista varmaan tulee olemaankin aika pitkä. Mutta kiitos, että katsoitte mun videon miehen ja naisen alitajunnan eroista. Mun pitää vielä sanoa siitä, että syökä makaa, koska maka tekee teistä menestyneitä. Ja tää on vitu yksinkertainen juttu, koska jos te ette syö makaa, niin teistä ei tuu menestyneitä. Joten jos te haluatte olla menestyneitä, niin teidän tulee syödä sitten makaa. Se on vitu yksinkertaista. Mutta kiitos tosiaan, että katsotte. Moi.